toi ei Laita oo siihen reila. jotain Mä oon sitä niin apua. kärsinyt. Mä oon niin kärsinyt. Mutta myös toivoisin, että Haluatko laulaa? kiinnitä ne, se kun saksa, kiinnitä ruotsin sen, että halutaan sen. Joo. Kiinnitä itse yhtä Jos me ollaan sille. Jos sä paikalle, mä haluan laulaa sen mulle. Ai, yhdessä vai? Ruotsiksi. Sitten kirjoitetaan ruotsiksi. No mutta mä haluan sitten, että te kaikki laulatte sitten. Minä otan pitää mulla laulatte. Kiitos sulle Jumala, kaikestasi kaikesta, joka elin aikanani olen saanut tuntea. Kiitos sulle kukkasista, jotka kielen kukoisti. Kiitos myöskin oivakkeista, jotka mua haavoitti. Kiitos sulle Kukkasista, jotka teit. Eikö se laulettiin jo? Joo. No niin. Kiitos sulle jokaisesta elämääni hetkestä. Kiitos myöskin Ohdakkeesta. Ei kun... Jotka Joo. Nyt ne on mennyt. Pistetään nyt tähän About tähän malliinsa. Pistetään nyt tähän järjestykseen. Nonni. Se oli, Mitä se vai? mun ja sun, mikä sun? Raijan? Sama se mikä oli Mulla vai? Raimolla. Mitäs Raimolla sitten oli se? Mikäs Raimon? Se oli se. Niin se oli, että... Raimon viisistä mulla oli jäänyt se, minkä mä halusin meidän laulajatar emännän, että sinun armostasi olemme lunastetut. Emme tekojen. Mikä toi on? Kerro. Ei, kun mä halusin sitä Raimoa. En mä kykene sitä nyt laulamaan, kun on käynnissä, mutta että sinun armostasi olemme lunastetut, emme tekojemme kautta, ettei kukaan kerskaisi. Ette vaan pistänyt Se mulle on- sitä, kun ei ole kukaan kysynyt, mitä minä haluan. Joo, tää meni ohitte. Kuolleet menne ohitte. Mutta mikä se sun on? Siellä kaunis kannel soi. Okei. Onko tää sun? Kaunista. On. Vitsi, että meillä on kaikki niinku valmista. Ja me todellakin tullaan laulamaan. Totta kai tullaan. Syöttää joo. omaa. Kaikki, kuka on hengissä, laulaa. Laulaa ja laulaa. Niinhän tässä olisi laulettu Heikillekin. Laula kukko Peltoniemen. Hertsuman Derko. Heikillekään. Tää on aika karmea leikki, mutta tää on tosi. Ei tää ole leikkiä, tää on totta elämää. Tää on totta. Siri laittaa sinne siis ton Kun mä en ohjelmansa. Mä en muista sitä, mikä se... No joo, että... Da-di-da-di-da. Oisinpa lintunut. Ai joo, siis sopii sulle hyvin. Nyt patsen Oisin sinne. paljon. No, emme muista, mitä Raimo Hautees Saat ihan lautti. valita itse.
Ihan valta. Tällä kertaa. Tällä kertaa saat valita. Mutta ei ole kaukaa aikaa. Tää on kauhean vaikea. Sä kerrot mitä. Oisinpa lintuun Joo, se sopii sulle. keveäs siipinen lentäisin pois. Lentäisin luoksesi, luonasi äitini. Onnea ois justiin. Mikä se Pirkala oli? Kiitos sulle Jumala. Tää on jää Tämmöstä meillä on ollut aina tuolla ylätalossa. Hullalla itketty ja kauheeta. laulettu ja virsiä veisattu. Kauheeta. Tää on ollut pitkään jo poissa onneksi. Ei ole pitkään aikaan itketty näitä laulujamme. Herra Jumala. Kyllä mä niin tykkään siitä. Oissa jos oletkin, unessa sittenkin, luonasi käyn. Mutta jos heräjän, unesta säpsähdän, ei sua näy. Onks tuo nyt sopiva? Onks tuo nyt virteessä? Silloin oi äitini, itkevi lapsesi, tulethan jo. Joo. No, mutta se on kuvaava. Kiirehdit muuten ihan tulemaan, lastasi tapaamaan. Palajat toinen itkee äiti, se toinen koiransa puolella. Herra Jumala, tää on hullunkurista. Ei mähän mitään. Musta me ollaan ihan hullu. Ollahan me. Tai siis Hullu oikeastaan. porukkahan. Ollahan me. Maritta Nantuka haviksi. Se mietti. Älä häiri miettimistä. Se miettii. Kyllä me ollaan ihan Eikö voitais nyt jo välillä muuttaa tähän hautajaisturvalle? Mitä sä haluut Siri siihen hautajaisturvalle? Siis vähän pörjäätämme kyllä. Riemu mielin rintata, touhuta onnestaan. Piri. Mun on tuo kaunein nainen päällä maa. Mikä se oli se meidän? Syli kertaa vielä suudelen suu. Da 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 di da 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 da. Katikin kattaa ihmeessä. Voi. Mitä nyt taas synkkyyttä. Viimevuotisia mun vanhan ihmisen Herra Jumala enää Siri, kun muistin viime vuotta. Anteeksi. Niin, mutta se Olavin linna. Ai, iloinen leski. Niin. Se oli niin ihan kaikki. Minä sen takia olisin vain Iloinen antaisin sulle leski. sen ilon, että menisit sinne Hetkinen. Putikkalinnaan nyt. Ei mennä. Pirkon ja Ei me Pirkon voida kanssa. mennä. Pirkon ja Pirkon kanssa. Miksei me voida mennä? Menisitte No, muistelemaan. joo. Hei, Raija, joo. Minä Et voisin jos siellä... Minä voisin hoitaa täällä. Joo. Varmaan voisi. No Heikki menee. Mikä oli ongelma? No Sepon kanssa käydään siellä joka päivä. Ja minä Ai, joo. Rintalta tohuuta onnestaan. Mulla on kaunein nainen päällä maan. Sylin suljen kerta vielä, suutelen mä sua. Da tahdo, lien
kertaa sua. Rakastua voi monta Kertaa, rakastaa voi kerran vain. Jokaiselle hetki koittaa, minäkin vuoron sain. Vaikka 1000 kertaa vakuuttaisin, sydän koita rauhoittua. Hivallisen vastauksen saisin, ethän voi sä voittaa. En voi ikinä. Nää naiset varjet. Ai, en voi ihanaa, että sä ei oo tarkoitus tätä unohtaa. Ei oo. Siri, tää on yksi asia, mitä sun pitää tehdä. Tosta puuttuu vielä tää tärkein laulu. Hautausvirsi. Se sanoi, että Voi! iloinen leski. Siis Ritva, oltiin about vuosi sitten, niin Oopperajuhlissa Savonlinnassa, jeps. Herran Jumala, että mä oon niin iloinen siitä. Mulla on toi iloinen leski. Iloinen leski. Ei me ollut vielä viime kesänä, mutta me autokoulussa sanottiin, että ennakoi tuleva tilanne. Niin mä sanoin, että nyt otetaan toi iloinen leski. En olisi ikinä uskonut, kuinka ihana. Tai ei ole vielä ollut. Mä oon ollut oopperassa monta kertaa. Monta kertaa. Mua ei se haittaa lain. Mutta mä olin eka kertaa ja Leena oli eka kertaa ja sinä olet eka kertaa. Kerro nyt se, vielä se. Mikä se meni? Miten se meni? Miten se meni? En muista vaan, että ollaan niin kuin lintussa kesälaita, mutta en minä muista niitä lauluja enää, mutta että Pirkko muista. Niin Kuin pääskyset pesään laaditaan, jos vain mua sä lempinet, on sun ainiaan. Jos vain petturiksinään murhe mulle jää. Riennän kauas etelään, tänne jäädä voit. Tiida, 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 tiida. Tiida, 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 rakastua en voi monta